Arvon markkinavieraat, kello alkaa olla aika lailla kello 3 ja sehän tarkoittaa sitä, että me aloitamme perinteisen Klapin hakkuukisan täällä rannassa, Kalmarin rannassa. Ja kyllä mä täällä jo aistin tällaista tunnelman tiivistymistä. Täällä alkaa kilpailijoita kiusaa vielä kärpäset, mutta kohta ne ei niitä huomaakaan ja ovat tässä jo tutisevat energiaa ja intoa, että pääsisivät hakkaamaan noita klapeja ja turvakengätkin on laitettu jalkaan. Se on tietenkin aivan ensiarvoisen tärkeää, kun tätä klapinhakkuuta tehdään ja varsinkin täällä väkijoukossa. Kutsuisimme lavalle myös ylituomari Ari Eimi, tervetuloa, jotta näemme sitten, että kaikki menee niin kuin on kirjoitettu. Olemme siis täällä Kalmarin rannassa. Ja meillä on alkamassa perinteinen Klapin hakkuukilpailu vuosimallia 2022. Ja nyt olisi paikallansa tämä arvonta. Ajattelen niin, että vähän saadaan kuulla samalla teidän tunnelmia ennen tuota hakkuukilpailua. Niin otetaan yksi numero kerrallaan niin, että tuosta Matti Mäkiahon hatusta saa poimia tuon numeron, kun kuulee oman nimensä. Ja sitten minä vielä hiukan teitä häiritsen tämmöisellä pienellä haastattelukierroksella, niin otetaan nyt oikein kunnolla tämä aloitus. Ensimmäisenä kilpailijana meillä on paikalla Päijät-Hämeen liiton edunvalvontajohtaja Antti Kalliomaa. Tervetuloa ja eiköhän me anneta raikuvat aplodit. Hän ottaa tuolta hatusta numeron ja näyttää sen meille numeron 4. Ja sehän tarkoittaa sitten tuota reunimaista. Olet kyllä Antti lähimpänä tuota kameraa, että sehän on aina hyvä, näkyy sitten hikikarpalot oikein lähikuvassa. Antti Kalliomaa, paljon onnea. Tulit juuri valituksi edunvalvontajohtajaksi Päijät-Hämeen liittoon ja ajattelen, että se on yksi tämän maakunnan tärkeimmistä tehtävistä, nimittäin edunvalvonta meidän osalta, että kaikilla on hyvä elää täällä Päijät-Hämeessä, niin se meitä kaikkia kiinnostaa. Miten on työt lähtenyt sujumaan? No niin. Joo, kiitoksia ensinnäkin kutsusta tähän Klapikisaan. Työt on lähtenyt mukavasti käyntiin. Mikäs siinä, kun on tällaisia työpäiviä tällaisessa maisemassa, niin eihän se parempaa työtä voi olla. Mutta myös tietysti tehdään isoja tärkeitä asioita. Katse on jo tulevissa eduskuntavaaleissa ja miten saadaan niin kuin seuraavalla hallituskaudella meidän maakunnan asioita vietyä eteenpäin. Sehän se on tässä nyt se iso kysymys. Me täällä kaikki jännitetään, että mikä on Päijät-Hämeen liiton, ihan mitkä on ne ydinkysymykset. Mikä, Antti, on tärkeintä tässä maakunnassa? Me nähdään tämä upea luonto, me nähdään tuo upea vesi, josta moni saa leipänsä ja ilonsa. Meillä on upeata ruokaa, meitä löytyy huvia ja meiltä löytyy työtä. Mutta mitä te priorisoitte kärkeen? No tietysti kaikkein parasta meidän maakunnassa on tietysti ihmiset ja me tarvitaan elinvoimaa, me tarvitaan työtä. Maakunnan pitää olla saavutettava, että ne on helppo tulla. Ja meillä on Suomen nuorin yliopisto täällä, tai olemme Suomen nuorin yliopisto kaupunki tuossa naapurissa. Et tässä on niin kuin paljon sellaisia hyviä elementtejä. Oli hieno tänään huomata myös minkälaisia tämmöisiä kestävän kehityksen askelia täällä Asikkalassa oli otettu, kun tuolla tuli niin kuin Teslalla Asikkalan viranhaltijat vastaan, niin, mutta tällaisia hienoja tekoja, ne kertoo siitä niin kuin dynaamisuudesta ja elinvoimasta myös. Kyllä, Asikkalassa otettiin käyttöön sähköautoja alustavasti nyt viranhaltijoille työkäyttöön ja sitten toivottavasti myöhemmin myös kuntalaisille vuokrakäyttöön. Tämä on tämmöinen kokeilu ja katsotaan, mitä sillä saadaan aikaa. Siihen varmasti viittasit. Se on meillekin uusi juttu, kun se itse asiassa taisi tapahtua eilen täällä kunnassa. Mutta Antti, nyt ollaan menossa hakkaamaan klapeja ja haluan vielä kysyä, että kuinka tuttua on tämä hakku sinulle ja onko tullut kesällä harrastettua? No, nyt tietysti tässä kohtaa pitäisi sanoa, että ei tunne yhtään koko lajia, mutta jonkun verran on tullut hakkua. Kotona on puusauna, niin pieni työ pitkäsin puita, mutta mä luulen, että tämä yleisö, tämä tilanne ja tämä maisema tuo tähän jännitysmomenttiin ja on erittäin kovat kilpailijat täällä, että nyt jännät paikat on. Kyllä, juuri näin. Lämpimästi tervetuloa kilpailemaan ja
sitten pääsetkin jo tuonne paikalle 4, voit mennä sinne ja ottaa mukavan asennon, nimittäin sinne paistaa aurinko ja epäilen, että aika lämmin tulee. Seuraavana kilpailijana meillä on täällä Asikkalan kunnanjohtaja Rinna Ikola-Nurpakka ja eiköhän vedetä kotiinpäin ja anneta jo aplodit tässä vaiheessa. Tervetuloa kilpailemaan ja katsotaan, että mikä numero. 3, eli se löytyy täältä takaan, että lämpöä riittää. Ja on hyvä, että Rinna on laitettu pikkusen tuohon taaemmas, kun hänellä on aika kova kiire elämässä monessa asiassa, niin mä epäilen, että muutama klapikin saattaa lentää kiitä hakatessa. Hyvä suojamuuri ja toivon, että Antti on myös varovainen siinä naapurissa. Mitäs Asikkalan kunnalle kuuluu? Olette olleet onneksi kesälomalla, tuossa valtuuston puheenjohtajana kävin tarkastamassa heinäkuussa toimistoja ja tulin siihen tulokseen, että onneksi oli hiljasta, koska se on varsin ansaittu kesäloma. On ollut aika rankka korona-aika ja heti päälle nämä sotaan liittyvät järjestelyt. Ja toivon, että nyt olisi positiivisia uutisia, niin mitä Asikkalan kunnalle kuuluu? No, kyllähän meille kuuluu oikeastaan läpi organisaation kuuluu hyvää ja kunnalle kuuluu hyvää, että muuttovoitossa mennään ja toivotaan, että vielä isompaa muuttovoittoa saadaan sitten tulevaisuudessa ja talous meillä on kunnossa, eli tavallaan ehkä semmoista pieniä ja isoja asioita, meillä on niin kuin vielä resurssia kehittää ja se on oikeastaan se tärkeä asia, että silloin kun elinvoimaa rakennetaan, niin totta kai siinä täytyy olla ne reunaehdot kunnossa ja sitten jotenkin ehkä kuntalaisia ajatellen, niin tosiaan joskus pienetkin asiat voi olla tärkeitä, mutta totta kai mennään myös isoilla linjoilla. Et sitä yritystoiminnan kehittämistä, me halutaan tänne lisää työpaikkoja ja matkailun kehittäminen on meillä tietenkin koko ajan tämmöisessä kunnassa ykkösprioriteettina. Ja tietenkin lapset ja nuoret koulumaailman kehittäminen, ikäihmiset. Meillä on seniorikeskusta avattu tuonne perhekeskus Iloa. Eli paljon hyviä asioita on tapahtunut ja niiden jatkokehittäminen on agendalla. Juuri ennen viimeisessä kokouksessa ennen kesää, niin taisi sanoa hyvinvointijohtaja, että 70 perhettä oli käynyt perhekeskuksessa. Minä kutustelin sitä kesää yli ja ajattelin, että aika paljon, että elinvoimaa luulisi löytyvän tästä kunnasta. Rinna, olet seuraavaksi menossa hakkuuseen ja nyt on semmoinen poikkeustilanne, että olet ollut siellä aikaisemminkin. Niin tämä on nyt toinen kerta. Silloin kun Rinna tuli valituksi kunnanjohtajaksi 5 vuotta sitten, niin oli ensimmäinen kerta ja nyt on sitten toinen yritys. Silloin ei tullut nimittäin voittoa kotiin. Millä asenteella menet tähän kilpailuun ja onko tullut treenattua tässä välissä? No pakko kai jo myöntää, että ei ole hirveästi tullut treenattua, että oikeastaan aika on mennyt tässä kunnan johtamisessa, mutta millä asenteella, no totta kai aina kun on kilpailu, niin silloin lähdetään voittamaan, mutta ehkä mä pystyn sen kestämään, jos sit kävisi niin, että joku muu voittaa. Päästään sinut valmistautumaan kilpailuun. Valtavasti tervetuloa Asikkalan kunnanjohtaja Rinna Ikola-Nurpakka. Kannustaa. Tämä on semmoinen kisa, että olen huomannut vuosien varrella, että mitä enemmän kannustetaan, sen paremmin menee. Ja tämän reseptin kertoi meille myös Juha Mieto aikanaan. Hän oli täällä nimittäin meidän kanssa hakkaamassa ja sanoi, että tämä käy ihan hiihdosta, että tämä on niin kova harrastus, tämä klapin hakku. Sitten menemme eteenpäin. Seuraavaksi meillä on Salpausselkä Geopassin toiminnanjohtaja Kasi Komulainen. Lämpimästi tervetuloa kilpailemaan. Sitten jännitetään, että mihin kohtaan asetut. Se on 1, eli auttaako meidän markkinavieraat? Onko se ensimmäinen? Kyllä, sinne. Eli ensimmäinen ihan kärkipaikka. Taikka sanoisinko, että jos ravitermeen sanotaan, niin keulaa lähes ja se on yleensä hyvä paikka parantaa juoksua vieläpä koko matkan varrella. Millä odotuksia lähdet kilpailemaan? No. Juuri näin. Mä luulen, että kannustus tuossa kulmassa on erittäin hyvä, koska siinä on 2 seinämää kannustusjoukkoja. Se on, sanoisinko, että ihan paras mahdollinen arvontatulos tässä kohtaa. Olet Asikkalan vaan Unesco Geopark-hankkeesta.
toiminnanjohtajana siellä. Ja Unesco Geopark, niille, jotka eivät ole vielä tutustuneet, niin on tämän kaltainen matkailullinen kokonaisuus, eli näiden Salpauksen harjujen ympärille muodostunut kokonaisuus, jossa Asikkalan kuntakin on erittäin voimakkaasti mukana ja erityisesti monet yrittäjät kokevat, että saavat siitä hyötyä. Mitä Asikkala tai tässä Unescon Geopark-hankkeessa tällä hetkellä tapahtuu? No, tässä tällä hetkellä luodaan oikeastaan sitten käytäntöjä eteenpäin tulevaisuuteen. Sitten me ollaan saatu Unescolle tämä hieno status, jolla meidät on arvioitu kansainvälisesti geologisesti erittäin arvokkaaksi alueesta. Me ollaan päässyt sinne kansainväliseen maailmanlaajuiseen verkostoon mukaan. Me ollaan nyt 177 alueelta maailmassa. Ja siinä verkossa toimiminen nyt sitten alkaa ja pyritään siitä kaikki hyöty saamaan. Tällä hetkellä ollaan tässä toisella salpauksella ja koko Vääksy melkein sijaitsee toisella salpauksella. Ja tässä sitä hienoa maastoa siitä saadaan nauttia. Ja asia on juuri niin arvokas kuin se kuulostikin. Vähän reilu 170 kohdetta maailmassa, jotka on arvotettu näin korkealla statuksella Unescon toimesta. Ja yksi niistä liittyy tähän alueeseen ja se on tämä Unesco Geopark. Eikö anneta sille raikuna aplodit, upea asia. Saat tehdä töitä varsin mielenkiintoisessa kokoonpanossa. Sen verran on vielä pakko kysyä, että silloin kun laitettiin käyntiin tätä Unesco Geopark-hanketta, niin toiveissa oli, että tänne lähtisi syntymään ruokamatkailuketjua ja kulttuurimatkailuketjua ja monenlaisia yrittäjien arkea helpottavia ja auttavia kokonaisuuksia. Niin onko niitä lähtenyt syntymään? No, liikkeellä. Hyvä. Liikkeellä ja käynnissä on todellakin kehittämistyötä koko ajan ja yrityksiä paljon ollut meillä mukana tässä ja yhteistyötä kehitetään, verkostoitetaan ja yhdessä viedään eteenpäin asioita. Hyvä kuulla. Sieltä tuli yleisöstä vahva viesti, että kyllä on. Kokonaisuuksia on lähtenyt syntymään ja varmasti myös tervetuloa kylään niihin. Kiitoksia ja paljon onnea Lapin hakkuuseen. Kiitos. Aplodit on aina tervetulleita. Hyvä tsemppi pitää meille kireissä. Ja sitten Mira Wildman, lämpimästi tervetuloa meidän naapurikunnasta Padasjoesta ja Padasjoen kunnanhallituksen ensimmäinen varapuheenjohtaja. Ja nyt täytyy kyllä sanoa, että sinun yllätys on nyt vähän pieni, koska me tiedämme jo, että se on numero 2. Mene tähän ihan kuulkaa silmätipuksi, että lavalta pystytään tarkkailemaan kauneuskilpailun tuloksia erityisen tarkasti ja tyyliä ja turvallisuutta. Jännittääkö? No hiukan jännittää kyllä. Kiva kuulla. Mites Padasjoella? Padasjoellahan on paljon metsää, metsätaloutta, puu on tuttu, raaka-aine ja muutenkin elämme kunnissa, jossa tämmöiset luonnonvara-alat on hyvin edustettuina ja näkyviä. Niin miten paljon metsän kanssa olet tekemisissä? No, kyllä metsän kanssa tulee jonkun verran ollut tekemisistä, että käydään sienessä hyvin paljon perheen kanssa ja asutaan Sassina Kullakuoren kupeessa. Ja itse asiassa tarkoitus oli tehdä puita nyt kesällä tätä harjoitellakseen, mutta kun on metsurit on niin kiireisiä, niin puut on edelleen pystyssä ja ei ole päässyt sitten harjoittelemaan sen takia jotain. No mutta se tarkoittaa sitä, että joku muu puu on liikahtanut, koska tiedän, että he tekee töitä aamusta iltaan. Mitä kuuluu Padasjoelle? Minkälaista yhteistyötä toivotte Asikkalan suuntaan? No, yhteistyötä on tehty jo pitkän aikaa Asikkalan kanssa. Esimerkiksi on ollut sinne sivistystoimenjohtaja ja muuta ja tullaan varmasti jatkossakin tekemään. Ja nyt itse olen täällä Vääksyssä töissä, niin on tullut hyvinkin tutuksi sitten tämä Asikkalan ilmapiiri ja ihmiset. Ja täällä on aivan ihania ihmisiä, täällä on aivan ihana olla. Ja Padasjoelle muuten kuuluu hyvä, että meillähän tuli uusi kunnanjohtaja Kati Yrttiaho, joka aloitti eilen sitten. Ja hänen piti tulla tähän kisaan mukaan, mutta en sitten toisena päivänä viitsitty ottaa hänen kirvestä käteen ja sanoi, että muuta kuin latoja pieniksi. Niin tämä sitten vähän lankesi mulle, että jos sattuu ohi heitto, niin ehkä minä sitten joudun olemaan sairaslomilla. No niin. Sitä yleensä aina pienessä kunnassa kunnanjohtaja joutuu moneen haasteeseen. Sinänsä hyvä testi jo melkein työhaastattelu aikaa, että tulisi tähän klapihakkuuteen kaiken kansan keskelle arvioitavaksi ja rakastettavaksi. Paljon kiitoksia, että olet tullut tähän klapihakkuun kisaan ja toivotan onnea tähän kilpailuun. Kiitoksia, sitä tarvitaan. Kiitoksia. Valtavat aplodit saa antaa ja annetaan vielä yhdet yhteiset. Raikuvat asioita.
sitten päästään ääneen. Meillä on täällä ylituomari Ari Eini Suomen metsäkeskuksesta kertomassa, että miten tämä kisa etenee ja mitä odotat tältä kilpailulta. Sen verran pitää Ari kysyä tässä heti alkuun, että miten on kesä sujunut ja onko siihen kuulunut Lapin hakkuun? Kiitos kysymästä kulusta. Kesä on sujunut oikein hyvin. Parta on kasvanut, kesäparta on vielä ajamatta, tai loman parta, mutta vielä on kesä. Lapeja on tullut tehtyä sopivasti. Muutaman kerran hikiotettiin Lapin. Sitten on varmaan paikallaan mennä jo tähän kilpailuun ja käydään lyhyesti läpi vielä katsojille ja myös varmaan meidän kilpailijoille kertaalleen kilpailun säännön. Niin kuin tässä on todettu, niin olen siis Ari Eini ja toimin tämän kilpailun ylituomarina ja olen tuolta Suomen metsäkeskuksesta ja meillä on sitten kolme muuta tuomaria. Metsäkeskuksen elinkeinopäällikkö metsänhoitaja Jouni Rantala. Astutko muutaman sanan askeleen eteenpäin. Hyvä, Jouni on siinä. Sitten on metsätalousinsinööri Vilho Laakso Asikkalasta. Ja vierailevana sitten on Juha Nikula Kouvolan seudun metsätilanomistajien puheenjohtaja. Kaikki kokeneita Lapin kisojen. Kilpailuaika on 12 minuuttia. Antakaa kirveiden vielä olla siinä. Kiitos. Eli käynnistetään kisa. Paikoillanne valmiin. Nyt. Ja näin lähti Lapin hakkuu, sanoisinko, että aikamoisella innolla ja tarmolla. Ja vielä jaksetaan huutaa naapureille ja pitää huolta myös yleisestä innosta ja iloisuudesta. Saa kannustaa ja erityisesti alkumetreillä kannustus on erittäin tervetullutta. Eikö lauseta heille kannustusta? Täällä on hyvin erilaisia tyylejä. Osa menee suoraan asiaan ja osa vähän kiertelee ja kaartelee. Pääsee kapeihin kiinni, mutta kaikkien kapikinoissa alkaa jo olemaan kuitenkin muutama puu vähintään kinossa. Saa kannustaa omaa suosikkia, se taatusti auttaa tässä lajissa. Tässäkin. On niin kovia energiahintoja, että mä luulen, että täällä markkinoilla ei ole yhtään ainutta ihmistä, joka ei olisi päässyt tekemään klapeja. Siihen suinkin on mahdollisuus. Ja meidän perheen kohdalla se on myös tarkoittanut sitä, että tehty ennätysmäärä nyt tekivät suurimman osan. Ja minä sitten järjestin niitä ja pidin huolta, että ne menee oikein päin, että ne kuivavat myös kuntolla. Eli kumpi päin pitää? No tämähän on taiteen laji, mutta itse kasaan ne niin päin, että se leikkuupinta on alaspäin ja sitten taas tämä puupinta on siinä ylöspäin. Mutta tässä on tapeltu perheessä ja varmaan monen muukin perheessä aikaa myöten. Saa nähdä täällä, että millaista suoritusta meidän suomalaiset on arvostavat itseensä. Suomalaiset siellä on aina. Tässä kilpailussa aina mielenkiintoista on se, että mikä on myös näiden kilpailijoiden rytmi. Että hakkaako sitä ensin ja sitten vasta pinoaa, vai onko tämä pinoaminen aina täällä välissä? En tiedä, onko kukaan laskenut, että kumpi on oikeasti nopeampi tätä toimia. Pöllit lentää väärään paikkaan.
kaikki metsänomistajat edelleen tiedä, mitä omaa metsällään tekisi. Tässä se ehkä konkretisoituu monelle, mitä kaikkea siitä puusta saa ja miten sitä voi hyödyntää. Ja tähän väliin tiedote, eli tämmöinen Volvo RTN 697, Volvo Auto RTN 697 on rekisterikilpi, niin toivotaan, että ottaa yhteyttä tähän markkinatoimistoon, eli tämän lavan takana olevaan rakennukseen. Siellä on tämmöisiä keltaliivisiä Lions Club Asikkalan henkilöitä paikalla. Niin, sanottakoon vielä tässä, kun mainitsit nämä metsänomistajat, että kun puhutaan niistä nuorista metsistä ja metsäenergian teosta, niin siihen myös sitten valtion tukea tarjotaan, että niin kuin pitääkin on ymmärretty, että tämä on huoltovarmuuden kysymys ja tärkeä asia myös metsäenergialaisuudelle ja jatkossakin tulee, niin metsiä hoidetaan. Kyllä, ja nythän on yritetty korottaa esimerkiksi ensiharvennusrästejä saada liikkeelle, eli Suomen metsissä on aika paljon ensiharvennusrästejä ja sitä kautta yritetty saada sitä puuta liikkeelle, että energia piisaisi ja saisimme sitten myös metsät huippukuntoon. Toki ihailen katsoa suomalaisia metsiä, että tässä juuri kesällä uutisoitiin, että Ranskassa paloi 10 000 hehtaaria 12 000 ihmistä lähti sen takia kodeistaan, niin tämän kaltaisia uutisia ei Suomesta kuule, että ehkä siihen auttaa ne meidän 600 000 metsäomistajaa tässä maassa. Auttaa hyvä metsätieverkosto ja muun muassa. Mutta nyt takaisin kilpailuun. 6 minuuttia, ollaan puolessa välissä nyt. Ja annetaan raikuvat aplodit. 6 minuuttia, jäljellä 6 minuuttia takana. Huomaan, että siellä alkaa vähän tulemaan punaa poskille ja tämähän on aika rankka urheilulaji, että en ehkä ihan jokapäiväiseksi urheiluksi suosittele, mutta ainakaan kelloa vastaan. Kyllä, kelloa vastaan vähintäänkin haastava, mutta hienosti on kyllä meidän kilpailijat selvinneet ja aika tasaväkistä. Kuka on sitä mieltä, että tällä puolella on tehty ahkerammin töitä? Kuka on sitä mieltä, että tällä puolella on tehty ahkerammin töitä? Puhutaan nyt! Hiljasta! No sieltä lähtee! Hyvä! Ja kuka on sitä mieltä, että tuolla toisella puolella on tehty enemmän töitä? No nyt taidettiin kyllä vetää vähän kotiin päin. Kyllä musta näyttää siltä, että joka puolella tehdään. Ihanaa kannustusta, tämmöistä heimohenkeä Asikkalan kunnassa, se on hyvä. Hyvä. Oi, nyt nähtiin vaara tilanteita, jännittäviä hetkiä. Että voi kannustaa, mutta ei liikaa, ettei keskitytä vääriin asioihin. Tuomarit arvioivat täällä työtään ja näyttää siltä, että on tuommoinen tiukka katse menossa. Kaikilla on oma tehtävänsä, eli tässähän arvioitiin erilaisia tulokulmia. 4 minuuttia jäljellä. Nyt 3 osaa jäljellä aikaa. Vielä muistutan yleisöä, eli lapien määrä auttaisee. Hieno suoritus. Lapineesi suoraan kehikkoon. Ei tarvitse kenenkään nostaa. Hyvä rimma. Muistutan yleisöä, että tässä arvioidaan siis lapien määrää, hapattujen lapien määrää, pilkontatekniikkaa ja työturvallisuutta. Ja myös laatu, lapien laatu ratkaisee. Eli se, että onko ne tasakokoisia ja miten ne on sitten hakattu. Voidaan ottaa pieni kannustuskierros, näyttää siltä, että kilpailijat ovat kipeästi sen tarpeessa.
eiköhän aloiteta tuolta kulmasta. Antille vähän aplodeja ja kannattaa. Antti tulee Päijät-Hämeen liitosta ja hienosti näyttää koko maakunnassa sujuvan myös toi halko homma. Sitten täältä kulmasta meillä on paikalla Kati Kopulainen, Salpausselkä Geoparkin toiminnan johtajana. Ja jos Salpausselkä Geopark ei onnistuisi tässä hakkuussa, niin sit minä huolestuisin, koska Geoparkissa iso osa on myös metsällä ja metsien pärjäämisellä. Ja täältä kulmauksesta meiltä löytyy Padasjoen kunnan edustaja Mira Vilkman. Ja sitten kotikenttä edulla kisaa Asikkalan kunnanjohtaja Rinna Ikola-Nurmakka. Kyllä näyttää se, että Rinna olet vähän harjoitellut, ettei se eka kisa ihan hukkaan. 2 minuuttia jäljellä nyt. Paljonko? 2 minuuttia. Siellä urheiluheitti nousee, ei mä näytä ihan niin lepposalta. Sano kuntalaisille, että koska vaan voi mennä puhumaan kunnanjohtajalle ja poliitikolle, että aina voi tulla juttelemaan, mutta veikkaan, että nyt on se hetki, että jos nyt verisi, ei välttämättä saisi vastausta. Mutta sitä jatkuu enää vain 1,5 minuuttia. 1,5 minuuttia, aivan oikein. Mutta 1,5 minuuttia, kun asiakkaan kanssa odottelee, niin vastaus tulee saatossa. Ja te markkinaystävät, jotka vasta saavutte tänne markkinapaikalle, niin olemme täällä lavalla. Täältä kuuluu ääni, eli täältä ihan rannasta, Kalmarin rannasta. Täällä on menossa Kasin hakkuukisa. Ja meillä on enää noin minuutti jäljellä. Minuutti kilpailuaikaa ja tulee raikovia aplodeja. Se on hyvä homma meidän kilpailijoille. Meidän 4 uutta kilpailijaa on hakannut klapeja jo 11 minuuttia ja enää tämä minuutti on jäljellä ja kohta selviää, kuka on klapineuvos 2022. Loppu suora häämöttää. Alkaa olla loppupiri aika. Puoli minuuttia. Nyt. Viime hetken taputukset. Eiköhän oteta? Viime hetken taputukset. Otetaan tämmöinen rytmitaputus. Nyt voi kertoa, että alkaa olla sen verran energiaa. 10, 5, 4, 3, 2, 1, irti. Ja sitten pitää irrottaa, oli tilanne mikä tahansa. Kädet ylös. Hyvä homma. Nyt on kyllä vielä kunnon aplodien paikka. Aivan ei ole tällä säällä kuitenkaan helppo homma. Helppohan meidän lavalta huudella tai teidän istua katsomossa. He ovat, hyvät ystävät, he ovat tehneet kovan työn. 12 minuuttia klapin hakkuuta. Annetaan aplodit. Hieno suoritus. Ja sitten siirryn täältä hiukan kyselemään tunnelmia. Aloitetaanpa tuomareista. Miltä näytti? Täällä on metsätalousinsinööri Vilho Laakso. Miltä näytti tämä suoritus tällä kertaa? Erosiko se edellisistä vuosista? No, työturvallisuuden osalta täytyy sanoa, että jälleen kerran oli onnea enemmän kuin ymmärrystä. Oli hyvä, että isommilta vahinkoilta vältyttiin. Mutta ehkä se on tämä kilpailun tiimellys, joka heittää tuommoisia pahoja työvirkoja. Se on kyllä aivan totta, että näissä metsähommissa niin kyllä se turvallisuus on kaikkein tärkeintä, että siinä voisimme ensi kerralla vielä kannustaa enemmän, että saadaan kilpailijat ruotuu, eikä pelkkää urheilumieltä, vaan myös sitä tarkkuutta. Sitten täällä on Juha Nikula, Kouvolan seudun metsänomistaja. Puheenjohtaja, miltä näytti tässä sinun tuomarointien osalta?
minulle kuului tämä laatu ja aika hyvää laatua siellä tuli ja ei nyt suurempia moittimisia. Kyllä. Puut palavat mukavasti talvella, sen voi taata, ja näytti siltä kuulema, että laatukin oli aika hyvää tasalaatuista tällä kertaa, eli tiukka tuomarointitehtävä. Ja sitten meillä on täällä Jouni Rantakangas Suomen Metsäkeskukselta. Miltä näytti tuomaroinnin suhteen? No niin, eli Mitsa ratkaisee nyt sitten, että kuka määrällisesti sai eniten, ja näyttää siltä, että kaikki on saanut pilkotut klapit noihin kehikoihin, nimittäminen on helppo. Ja kaikki on saanut hyvin klapeja tuohon kehikkoon ladottua, ja on helppo mitata. Kiitos vaan kilpailuun. Juuri näin. Ja annetaan raikuvat aplodit vieläpä tuomareille, jotka tekee myös kovaa työtä tänään. Sitten jäädään jännittämään noita tuomarointien tuloksia ja täällä palataan omiin kenkiin kilpailijoiden osalta ja vähän on varmaan hörpätty, onko hörpätty jotain juotavaa? Ei vielä, pitäisikö meidän saada tänne kilpailijoille hiukan vettä tarjolle, se olisikin hyvä tähän väliin, hyvä ilo. Miten Antti, miten meni tuo kilpailu, miltä tuntui hakata 12 minuuttia? Ja onko teillä kotona tällaista menoa vai saako sen saunaklapin sentään hakata rauhassa? No kotona on ehkä vähemmän yleisöä. Tästä tiettyä sellaista suorituspainetta tuli, että ihan jokainen lyönti ei ollut ihan tyylikuhdassa, kun alkoi jännittää katseet sellaisilta. Ja sitten aika kovaa tahtia kyllä kilpailija teki. Yritin keskittyä omaan suoritukseen. No se on varmasti hyvä ohje tähän kilpailuun. Ja näyttää kyllä siltä, että tuo Tino on myös aika korkea, että et ei huonosti mennyt tällä taktiikalla, ilman muuta. Hyvä suoritus. Sitten Kati, miltä tuntui klapin hakkaaminen? Oliko sellaista kuin odotit? Ihan perusmeininki. Kirves vähän tylsä. Kirves oli vähän tylsä, ei syytetä siitä fiskarssia. Syytetään siitä meidän terotustiimiä Oli lämmintä touhua kuulemma. Se on hyvä homma, että lämpöä piisas. Miltä tuntui Padasjoen likasta tämä hakkuuhomma? Että onko se niin kuin kotipielessä vai tuntuko, että täällä oli omat haasteensa? No kyllä täällä omat haasteensa oli, mutta sanotaan, kyllä tämä on yksi hienompia asioita, mitä mä oon tehnyt. Siinä oli melkoista heittäytymistä. Ansaitsis kyllä minusta ekstra aplodit. Elämän kohokohtia. Ja sitten Rinna, oli täällä selvästi ennakkosuosikkina, tuossa kun vähän huudettiin, niin kyllä sieltä tuli aika kovat aplodit. Tuliko siitä lisää jännitystä ja painetta kilpailuun? No aina se on, kun isi ja äiti on katsomassa, niin kyllä siitä tulee omat paineet. Se on just näin. Järjestivät siellä kuulee melkoisen huutokonsertinkin, että jännitys tiivistyi. Ajattelen kuitenkin, että tässä on perhe mukana, niin vähän lisää tehoa, että varmaan auttoi myös osaltaan huippusuorituksiin. Nyt päästään teidät hiukan hengähtämään, niin kohta selviää, että kuka on klapineuvos 2022. Ja täältä tulee vielä vesipulloja, että olkaa hyvä siellä. Nappaatte vielä mukaan vesipullot, niin vähän virkoilla suupi. Pieni hetki menee. Arvo yleisö, saamme selville, että kuka on klapineuvos 2022. Tässä on varmaan joku. Voisi ymmärtää, että ihan samanlaiset osat. Mä olin niin varma, että tässä on katsottu. Eiköhän ole tosi keskellä. Näyttää siltä, että meillä on myös tuloksen klapineuvoksen kisasta 2022. Ole hyvä. Kiitoksia Hilkka ja kiitoksia kilpailijat. Oli ilo katsoa reipasta työskentelyä. Kilpailussa tuli eroja ja sen takia tässä on näitä arvosteluasteikkojakin useampia ja neljänneksi tuli Kati. Raikuvat aplodit. Paljon onnea.
Kolmanneksi tuli Mira. Paljon onnea. Ja tuota, niin kuin ehkä noista klapipinoista tuolla näkyy, niin kaksi ensimmäistä sijaa sitten ratkaistiin tuota Rinnan ja Antin kesken. Ja nyt otetaan ensin se, että mikä ratkaisi tämän? No, tuota, lopputuloksen ratkaisi tuota, laatu ja turvallisuus. Ja tuota, sen takia tässä oli näitä useampia, eli tuota, Rinnalla oli määrää enemmän, mutta Juhan laatu ja turvallisuus oli sitten rankattu parhaimmaksi, eli tuota, tai Antin. Antin, joo, anteeksi, Antin, joo. Joo. Niin joo. Tuota, tiukan kilpailun jälkeen voittaja on Antti ja katso siellä Rinnan. Täytyy sanoa, että kotiin päin vedettiin, koska vastakkain oli oma kunta ja maakunta, niin tilanne ei ole kovin vakava. Kaikki voittaa. Paljon onnea, Antti Kolliomaa, Metsätalous, Klapi-mestari 2022, Klapi-neuvos. Kiitoksia vielä kaikille kilpailijoille. Mä luulen, että otetaan vielä tuota yksi valokuva tässä, kun jaetaan kilpailijoille palkinto. Otetaan voittaja lavalle lämpimästi tervetuloa. Ja kaikki muut myös. Tervetuloa tänne päin. Onko jo henkisestä saanut? Ei kun käy uudestaan. Lopputuloksen jälkeen. Mä huomaan tällaisen onnellisuuden. Oliko nyt niin, että et odottanut tätä? Tämä tuli yllätyksenä tämä voitto. Antti, mitä sanot? Joo, kyllä toi naapurissa varsinkin oli sen verran kova tahti, että en olisi uskonut, että tota, olen väsynyt, mutta onnellinen. Väsynyt, mutta onnellinen. Se on ehkä pakko sanoa tällä tavalla niin kuin maakuntaliitonkin puolesta, että silloin kun Päijät-Häme pärjää, niin Asikkaalla pärjää, kun Asikkaalla pärjää, niin Päijät-Häme pärjää. Että yhdessähän tätä tehdään. Se on juuri näin. Maakunta ei pärjää ilman kuntia ja kunnat ei pärjää ilman maakuntaa. Ja sama voisi sanoa vielä valtiotasolle siihen samaan syssyyn. Rinna, kun tämä titteli nyt julkaistiin, niin mä kuulin, että sieltä kuului sellainen huokaus, että taas tämä meni näin. Tuliko muistikuvia 5 vuoden takaa? No tuli muistikuvia, mutta tämä oli taas tämä. Mä koksahdin tähän Pinon siisteyteen ja työturvallisuuteen, niin taisi kyllä viimeksikin käydä. Mä muistan, että Vilho mulle silloinkin kuittaali jotakin työturvallisuusotteesta, että klapit taisi vähän lennellä. Niin se on ihan totta, se kuittailu olisi ollut ok, mutta kun hän on tuomari, niin tietysti hän saa päättää. Se on tärkeä viesti. Sinänsä mä kyllä arvostan tätä tuomarin tarkkuutta tässä työturvallisuudessa. Mä muutaman kerran katsoin, että nyt taisi tulla se kilpaurheilijan tunne sinne päällimmäiseksi, että vauhti oli niin iso, että hirvitti täältä lavalta katsoen. Pelottiko sua itseäsi? Ei. No se oli hyvä. Mutta niin kuin nähdään, niin Pinohan on korkein ja se ansaitsee kyllä raikuvat aplodit. Rinna otti tosissaan sen, että noi saa viedä kotiin, eli mitä enemmän ehtii hakkaamaan, niin se enemmän saa klapeja. Pieni otto, nämä meni hyvän tarkoituksen nämä klapit, eli aurinkovuoren vartija hoitaa täällä Avittalassa laavuja, niin ne menee niin tämmöiseen yleisöölliseen käyttöön. Näinhän se olikin, pahoittelut juontajan virhe. Eli aurinkovuoren vartijat saavat nämä klapit mukaansa ja sen eteen kaikki on tehnyt töitä, että heillä nuotio palaa seuraavinakin kuukausi. Ja miten meni omasta mielestä? Mitenköhän toi nyt sanoisi, ihan hyvin se meni, mutta tuli niin kauhean hiki, että ei mennyt nähdä mitään. Että omat haasteensa tässä lajissa ja tämä kyllä oli niin lämmin suoritus, että en ihmettele yhtään. Onko meillä palkinnot valmiina ja päästään palkitsemistehtäviin? Ottaako Matti homman hoitaakseen? Ole hyvä. No joo. Hyvät kilpailijat ja yleisö. Meillä on palkintoja sillä lailla, että
ollaan aika tasapuolisia nyt tässä vaiheessa. Ainoastaan titteli on yksi, mutta kaikki muu on hyvää, yhteistä. Eli minä lähdin tästä järjestyksessä menemään ja Viipurilainen on lahjoittanut jokaiselle samanlaisen leipäkassin. Ole hyvä. Tämä sen takia, että jaksatte sitten jatkossa myös pelata ja tehdä Lapia. Ja tämän jälkeen sitten, kun tasapuolisesti halutaan olla, niin meidän lajoklubin presidentti Juha Kampila antaa jokaiselle muistomitalin 50 V Anipelon markkinat. Kilpailu on päättynyt. Kiitos osanotosta. Lämmin kiitos kaikille kilpailijoille. Annetaan vielä raikuvat aplodit. Tämän vuoden Klapi-neuvos.